Jasso. Sitä taas yritetään ruosteetta jenkkikoslaa keplotella rekisterissä. Tää on kuulkaa seissyt puoli vuotta ihan pukeilla. Tää on vielä ihan uusi. No se me tarkistetaan. Vankaas valot päällä. Joo. Joo. Ei. No ei. Ei näy enää. Hyvä. Katsotaanpa sisälle. Ja. Tiesittekö, että pitää olla väliseinä? Ei eilen pitänyt, kun mä soitin siinä oikein. Joo, tästä aamusta pitää. Joo. Voisitteko te kertoa, että minkälainen väliseinä? Minkälaisia niitä nyt on? Kattokaa kotoa, eikö teillä siellä ole väliseiniä? Ai niinku tiilestä ja tapetti päälle. No, vaikka sellainen se saattaa olla vuoden päästä Suomen tieliikenneasetuksen mukaan. Miten niin vuoden päästä? No silloin teillä on seuraava aika, tässä vähän ruuhkaa. Hyvästi.